Ja erä 2. Rata 2, Miro Klaus, Antila. Rata 3, Lasse Harki, Kouvola Luikari. Rata 4, Tori Saarinen, Hamina Nuivaskoula. Rata 5, Antti Issakainen, Uuti Ilonka. Voisi olla hyvä, koska nyt kun siellä on kilpailu. Kyllä. Toinen sä tuonne kokkiin oikein nää. Ajanut on vaikka suurempi paljon. Meillä on sama muoto. Lajien kuittaus. Välillä tuolla niinku kyselee, että on kulla. Erittäin hyvä huomio. Erittäin hyvä huomio. Meillä on ihan hyvä. Joo. Minusta pitäisi olla oikeastaan niin ruuspalloisia vahvuuksia. No mainitsis tästä, että on omat puolet. No se on totta, että joo. Se on totta, että kyllä